Kato, hyvää päivää. Tervetuloa seuraamaan Lallin viikonloppua. Torniossa ollaan. Tervetuloa seuraamaan Talonpoika Lallin viikonloppu meininkejä. Mitä kaikkea? Tässä on tänään tuota Tornion järjestötalolla Lallin baalistartti. Asan bändi siellä kasaan ja verkkeitä. Tänään rapataan keikan perään ja sitten tuota, huomenna lähdetään Saariselälle käymään. Lauantaina käydään tuolla Tornion rajalla vähän keikkailemassa ja sitten sunnuntai, maanantai kuvataan musiikkivideo. Sillä mulla onkin työtakki päällä, että nyt ei laiskutella. Valmistautunut. Kyllä. Pertti on ollut tuolla Inaarissa ajamassa kelkkareita ja lananut siellä. Se on kohta showtime, saatana. Näin se on. Nuska takas kioskiin, niin siinä on teille kikyä. Me edusta Lappia. Toronto Cityä! Sehän meni ihan kivasti. Se meni ihan nätisti. Ei tullut edes hikipää. Pitäisikö mä saa just sanoa, että jos sille tuo juomaan mitä tahansa, niin aina saa yhden biisin. Jee. Keikka on ohi, kamat kassaan, kohta nukkumaan ja aamulla sitten lähteä Saariselkään kohti Samonteen. Ensimmäinen keikka-ilta takana. Oli oikein onnistunut Torniossa eilen tuolla järjestötalolla, niin yli 60 maksanut asiakasta Torniossa kuitenkin torstain. Pitäis käydä vähän tuota hakemassa viimeisiä laatikoita keikkapaikalta pois. Sitten käydä tuota Asaan moikkaamassa vielä ennen kuin ne lähtee jatkamaan tuonne Ylläkselle maatikkaan. Ei ollut ketään, mitkä oli ollut keikalla. Svenskap. Nu ska vi gå till snusetyck. Snusetyck. No niin, me olemme nyt matkalla mihin? Lähdetään Rovaniemelle aluksi. Lähdetään Saariselään. Miten on lähtenyt se räppihomma silloin tuota 2003, kun Eendorfi voitti räpiin Suomen mestaruuden. Sitten ne järjesti pojat Ivalossa semmosen FAM 016 tapahtumaan kunnan kanssa yhteistyössä, että se oli nollatoleranssi tapahtuma ja siellä oli silloin Ambassadeur Eendorf. Sitten oli Villi Pohjola sodan
Outside Posse NSP. Ne veti keikkaa siellä ja Narkilen, joka on muun muassa tämän kasetin tehnyt, taiteellinen kassu, spessu kassu panna soimaan. Niin tuota, Narkilen heitti hänen ensimmäisen tuolta EP:nsä, jälki-EP:n yleisöön CD-levy ja tuota, menosti käen tällä pystyyn ja en jalkoja edes liikuttanut ja nappasin sen kopin siitä levystä. Ja sitten kun lähdettiin tuota jätkien kanssa linja-autolla Ivalossa takaisin Ylitorniolle ajelemaan, mulla oli tuo Sony Walkmanin CD-soitin matkassa, niin totta kai aloin kuuntelemaan sitä biisiä ja sitä levyä. Sitten me, että ei vitsi, että jos nuo Rollon tyypit tekee tämmöistä juttua, niin vittu, me ollaan itsekin kyllä kirjoittaa riimejä. Harjoittelee sitä räppäämistä vähän sen. Sitten se idea sitten lähti. Kone perkele ahvenia. Alright, Rollo, me olemme saapuneet. Täällä on sun DJ väsähtäne hetkään jäi. Ei oo missä vielä siellä, väärä suunta. Eikö se kysyit vain sinne? Ei se minun. Tykät. Rahaa kuin roskaa ja roskaa ei lopu koskaan. Ollaanko me nytten missään? Sodankylässä. Katsotteko, oli kiitollinen täysperävaunun rekka meidän eessä. Ja se rekan perävaunu alkoi käymään tuolla toisella kaistalla. Että ei helvetti, että tuopa vähän turvaväliä tuohon autoon. Ja sitten käännyttiin sinne Someron tielle semmonen pienempi tie siinä. Niin sanoi Jyrille, että ota paikan hittaasi, tuo näyttää tuo risteys aika liukalta. No, päästiin risteyksestä ehkä 200 metriä, niin siellä oli mutkassa hevosauto ajanut ojaa. Ja pysäyttiin siihen, että mikäs täällä on hätänä. Se oli semmonen nuori, varmaan meidän ikäinen tyttö, kahden hevosen kanssa ajanut sen tuota hevoskoppia ojaan siitä. Ja sitten se tuota, no sillä oli kaveri tuomassa pikku Opelilla semmoista hevoskärryä sitten sinne. Me otettiin ne hevoset sitten siihen pihalle sieltä vaunusta ja odoteltiin niiden hevosten kanssa, että se tulee sen kaveri siihen. Se kaveri tuli 1.5 tunnin päästä siihen. Se oli aivan raivona, kun se oli niin paineissa, kun se oli niin liukasta. Tähän on ajanut 30, niin pieni auto ja painava kännykkä perässä. Hän on 30 ajanut ja ollut monta kertaa meinannut ajaa ojaan. Että hän ei halua kyllä noita täysin niin hevosten kyysää. Jyri, että no on meillä nelivetoauto, että pannaan se hevoskärry meidän auton perään. Ja sitten käytiin Ypäjän hevosopistolle viemässä tuota niille tytöt. Ja mitä me oltiin aamun 6:00 Someron. Ja sitten vielä ennen kuin päästiin JP:n pihalle, niin varmaan 200 metriä ennen kuin oltiin pihalla, niin alkoi auto puskemaan ja että ei saatana, nytkö me mennään penkkaan tässä. Ja se jäi justiin siihen ojalle sillä lailla, että Jyri, älä hengitä, minkä on pukkaamassa autoa. Ja justiin sillä lailla pääsin sinne ja me pukkasin pakki päällä, saatsin pois ja sitten ollut tyly käveillä se viimeinen. Aivan peijis. Oli. Hyi helvetti. Ja samalla reissulla nähtiin, kun moottoritiellä vastaan jo auto, joka on se vain lensi yhtäkkiä sinne topeliin. No niin, nyt on päästy Saarisella. Rap Weekend. Place to be. Kyllä. Tunturi Hotel. Kohta soi. Jes, käydään kahto paikkoja. Rukoilen neitsyt Mariaa. Ei enää. Joonas on tuossa. Joonas on maa tuolla Juholle. Nyt Pajari Joonas, Rap Weekend Saariselän alkuperustaja.
tänne saatiin tunturi reppuperseelle, hyvä räppitapahtuma. Täällä on aina ollut bluesi, jatsi, rokki, kaikennäköisiä iltoja. Ja ehdotin ravintolapäällikölle, että mitä jos järjestettäisiin räppi-ilta tämän viikonloppuun. Ja hän lähti mukaan siihen ja on ollut tosi hyvä meininki joka vuosi. Lalli on ollut joka vuosi räppäämässä. Hän on yksi niin kuin perus joka vuoden räppäri. Kyläläs dikkaa paljon. Ja tulkaa joka vuosi maaliskuun eka viikonloppu tsekkaan, mitä meillä tapahtuu. Peace out. Silloinhan se on, silloin on jo vähän kokeneempi sitten. On, ja siinä ehtii tehdä. Mulla on ihan hyvä ollut sää retun kanssa. Aseen josta kylkä ja kumana varana kaikkeen köyloo. On hyvä kaikkeen haittaa. Kuva ei saa järkettyä ja se aina saa. Aika oli siisti tavalla jotenkin eriä. Kun kyselin perään, kun tunnella ei näkynyt neljä koulun kähtiä. Niin se menee, kaikki mitä tulla ja missäkin vielä tarvitaan. Kerran vähän sen kaikkia mukaan ja aion ne viedä Narniaan. Psykedeellisen piinaan paaren teunaan. Tarvit Topgunin leluja, jotta pääsisi peuhaan. Saunaan ilmaan karstoja poltelhaan. Kuljetta lappat päälle, narulle ryki. Eka fiilistellen viittiisi freestyle on päälle. Kuulette, näette, koette, tunnette äänen. Kun koira tehti rasista, enkä Pekka taaskaan kärryy ratista. Nittanilla ympäri.
Täällä on täällä Junnun paikassa kipparissa. Täällä on täällä soittaja. Se näkyy. Ja pitää olla kuvathan musiikkivideot. No mutta täällähän on aika saatanan täydellinen ilma videon kuvaukseen. Eipä vissi. Tässä on Jan Hansen, lahjakas rovaniemeläinen musavideon kuvaa. Hans. Hansson. On. Pitää ottaa uudestaan. Tässä on Jan Hansson. Okay. Alusta. 3, 2, 1. Talon poika Lalli. Himosi pienen pehmeän pussiin. En halua nähdä yhtään kärsivää turpaa. Eikä rajalla ottapa leipäni lepää. Ei ne mua tulla ku pälli ja junga. Nuuska kairassa leipäni lepää. Mitä sä menisit tehdä täällä? Mä en tiedä, menikö se vaan käymään. No West side! Niin, se on tältä päivältä videon kuvaukset purkissa. Nyt lähdetään hakemaan Raili kotiin. Mitä helvettiä tässä tapahtui? Täällä Kallella oli vielä jäänyt lumeet puottamalta katolta, kun tuli nolla kelit. Siihen yksi. No niin, se alkaisi olla Lallin matkassa viikonloppu pikkuhiljaa päätöksessä. Aika mahtava meininki oli. Lalli lähtee Railin kanssa lenkille ja pitkille yöunille. Kiitos kaikille kavereille, ketä näki reissun päällä, tutuille ja tuntemattomille. Mikissä talonpoika Lalli, joka ravintolastilaa aina ajoi koiropallit. Medium miinus. Mukavasti. Yes. Moi!